Tervetuloa takaisin roadtripille. Seuraava kohde on Yosemite kansallispuisto. Näissä kansallispuistossa on muuten pääsymaksu. Kausikortti on hyvä vaihtoehto, jos käy useammassa kansallispuistossa vuoden aikana. Yksittäinen pääsy kansallispuistoihin on ehkä joku 30-40 taalaa. Kausikortissa on rajaton pääsy kansallispuistoihin ja se maksaa alle 100. Ja videopäiväkirjaa pukkaa tätä Yosemite kansallispuiston maisemista. Tää on aika jylhä ja mahtipontinen näkymä, must say. Siellä on vesiputousta ja kaikenlaista tuolla toisella puolella. Varmasti ei video tee oikeutusta sille, kuinka komia maisema on, mutta ehkä jotakin ideaa. Tää on suhteellisen pramea kansallispuisto. Maisemat on jonkin muista. Täällä maisemat ovat mielestäni niin kauniita ja mahtipontisia, että ihan mykistyy. Wow. Tämä on käymistäni luonnon kohteista ehkä jopa kärkisijalla. Monesti näiden USA:n kansallispuistojen läpi menee hyvät tiet ja monet näköalapaikatkin ovat esteettömiä. Toki näistä löytyy paljon haastavampiakin reittejä ja vaelluspolkuja. Yosemitessä on joitakin yöpymispaikkoja, mutta ne ovat todella hintavia ja kysyttyjä. Telttamajoitus onnistuu myös. Kannattaa hyvissä ajoin ottaa selvää yöpymismahdollisuuksista ennen reissua. Me yövyimme Yosemitestä noin 16 mailia etelään kylässä nimeltä Oakhurst. Vuokrasimme vierashuoneen 9 yöksi. Oakhurstissa maistelimme jälleen briskettiä ja kuuntelimme majapaikkamme isännän tarinoita. Isäntä näytti meille valvontakameravideota, kuinka karhu käy välillä öisin hänen pihassaan. Valitettavasti tänä yönä emme kuitenkaan nähneet karhua. Tarkoituksemme oli mennä vielä toisenakin päivänä Yosemiteen ja sieltä läpi seuraavaan paikkaan. Matkareittimme kuitenkin muuttui, kun saimme kuulla, että reitti mitä olimme suunnitelleet mennä seuraavaksi oli vielä lumeen peitossa. Näin ollen matkareitti piti valita uusiksi ja jouduimme kiertämään kaukaa lännestä pitempää reittiä. Toinen päivä jäi siis pois Yosemitesta. Siellä olisi kyllä ollut pitempäänkin. Otimme pikkupysähdyksen Sonorassa. Sonora tunnetaan kullankaivajien kaupunkina. Tämä oli mukavan oloinen pikkukaupunki, joka oli täynnä mitä erikoisemman oloisia pikkuputiikkeja. Janoinen kullankaivaja. Olutta, jäätelöä ja kirjoja. Melko outo yhdistelmä. Paikan alakerrassa oli iso kirjastokokoelma mitä erilaisempia kirjoja. Meillä ei ollut kuitenkaan aikaa lukea, vaan oli jatkettava matkaa. Strawberry. Tämmönen paikka kuin on mansikka. Pieni tauko ja täällä on kuulemma isojalkoja liikenteessä. Katsotaan, häviääkö Vesa niitten mukaan. Voi olla, että se jää tälle reissulle. Täällä ollaan isojalkamestoilla suunnilleen. Tää on Stanislaus National Forest tai National Park. Täällä on kivat maisemat. Isojalkaa en ole nähnyt vielä. Varmaan tänä iltana nähdään vielä sitä. Tarinoiden mukaan täällä on ollut havaintoja aiemmin mainitsemastamme hahmosta, jota sanotaan isojalaksi. Isojalka on kuulemma hieman ihmistä kookkaampi karvainen gorillaa muistuttava hahmo. Tällä kertaa emme kuitenkaan tavanneet sitä.
Monet retkeilijät metsässä ovat näillä seuduilla kuulemma kuulleet yöllä outoja ääniä ja ajatelleet sen olevan isojalka. Juttuja aiheesta on monenlaisia. Vaikka tämä oli meille kiertoreitti, ei se meitä paljon haitannut, sillä maisemat olivat täälläkin kerrassaan mainiot. 1800-luvulla kultaryntäyksen aikaan Stanislaus kansallismetsän alueella on ollut kuulemma paljon kullankaivajia. Nykyään täällä käy paljon retkeilijöitä ja kalastajia. Täällä on yli 800 mailia jokia ja puroja sekä 78 eri järveä. Sittenpä jatkettiin taas vuoristoteitä ja ylöspäin. Noniin. Wow. No jarrut käy vähän kuumana, laskee alamäkeen. Se on kun kiukaalle heittäis. Kato, löylyt meillä on. Tervetuloa saunaan. Meinaa tää korkeus olla hyvin raskasta hengittää täällä, niin pitää vähän tankata lisää happea näköjään. Minulla alkoi tosiaan tulemaan huono olo ja pyörryttämään. Hengästyin todenteolla ja oli raskasta hengittää. Säikähdin tilannetta ja ajattelin varmuuden vuoksi käydä läheisessä sairaalassa. He tutkivat minut ja sain lisää happea ja oloni parani. Lääkäri sanoi, että ei vielä liian vakavaa, mutta vuoristotaudin oireita ja monet ihmiset saattavat reagoida tällä tavalla näillä korkeuksilla. Totesi minulle, että jos haluan olla täällä, niin olisi hyvä pysyä rauhassa lähes paikallaan pari päivää ja ehkä pikkuhiljaa totun siihen. Toinen vaihtoehto, että jatkaisin alemmaksi seuraavaan kaupunkiin. Valitsin jälkimmäisen vaihtoehdon. Olet videolla. Kun todennäköisesti olemme reissusta selvinneet Texasiin saakka, niin aiotko juoda toisen kahvin? No voi harkita. En lupaa. Ei ole suurten lupausten mies tämä. Ei, tämmöisissä asioissa. Tämä on vakava asia. Tämä on vakava. Okei. Kuolemanlaakso. Katsotaan kuollaanko tänne vai jonnekin muualle. Ja olemme edelleen Kaliforniassa. Täällä sijaitsee Yhdysvaltain matalin kohta. Kuolemanlaakso on maailman kuumimpia alueita. Ja täällä on mitattu myös lämpöennätyksiä. Lämpötila on yltänyt parhaimmillaan jopa 57 celsiusasteen seutuville. Tässäpä on kovin pitkä suora. Tulee siististi toi tie näkyviin. Täällä ei auta juomaveden tai bensiinin loppua, eikä myöskään hevosten karata. Kuolemanlaakso ja alkaa olla vesi kohta lopussa tällä aavikolla. Auto hyytyi ja on pahoja tilanteita. En tiedä kauan tässä vielä pitää kävellä.
heikottaa. Mutta terveisiä sinne päin.